Arto, rodultaan torihevonen ja jalostusmaa on Virosta on tuotu Suomeen. Sitten se sanoi Kaasalainen, että no sitten ei muuta kuin terveydenhoitajan juttu sinne. Tää kolmas sanoi, että hän ei nyt pysty haravoimaan, kun hänen pitää lähteä pakkaamaan, kun hänellä on perhetapa. Tää on Aaroni, Tamma, kanssa torihevonen rodultaan. Eesti on jalostusmaa ja tuotu sieltä. Tää on iso kaveri. Tulee ollenkaan. Tule sieltä. Joo, kyllä, että semmonen on se. No. Niin se on se. Niin. Joo. Tää on Kannattaa pitää se ovi semmoisella aika soppalla, kun tähän aikaan kun ne menee ulos, niin se voi olla, että se lähtee muuten kävelemään. Joo, mä oon varulla. Tää on Hoonika. Torihevonen kanssa ja Tamma ja Eestistä tuotu.